Tällä videolla testataan ääntä. Eli kuten kuvasta näkyy, niin siinä on muutamia tallentimia, millä voi ääntä saada talteen. Ja tässä on pääpointtina on toi halppisluokka, eli mennään semmoisilla suhtkot halvoilla vehkeillä. Aloitetaan laajasta, eli Zoom F1 kenttätallennin, siihen sotkanimikki. Sitten on lavalieri erikseen, testataan ne molemmat. Sitten on Zoomin H6 kenttätallennin, siihen kaksi kapselia. Sitten on Rode NTG2, haulikkomikki, pari vuotta vanha. Sitten Sony A7-2 ja siihen kytketään sitten tuo Rode on the go. Eli tämmöiset mikit testataan pelkästään näillä Ontokoulu ja sitten vielä erikseen niihin kytkettävillä lavaliermikeillä. Ja siihen vielä lopuksi sitten laitetaan tämä ikioma tuosta löytyvä Pocket 2 mikki. Katsotaan mikä näistä on paras äänelle. Laitetaan kaikki vermeet suht kohta samalle kohdalle, että saadaan mahdollisimman tasaväkinen vertailu. Mutta testataanpa ääntä ja katsotaan miten se tallentuu. Jes, eli kuten kuvasta ja otsikosta näkyy, niin mikkitestiä. Eli aloitetaan ensimmäisestä laitteesta. Tällä hetkellä on Pocketin oma mikki, mihin mä puhun. Se on tässä. Mutta sitten käydään läpi nuo kaikki mikkihärpäkkeet, mitä tuossa pöydällä on. Ja katsotaan mikä on paras. Haulikkomikkejä ja noita sun muita kun käytetään, niin pidetään suurin piirtein 20 senttiä väliä, mikä on se optimi tuolla haulikkomikille. Suurin piirtein tämän verran on se väli, mitä kannattaa pitää. Toki saa oman mieltymyksensä ja tilojen käytön mukaan sitä tehdä itse paremmin, mutta mä menen sillä tavalla. Aloitetaan. Eli ensimmäisenä on Zoom F1 ja sotkanimikki. 120 astetta on tallennuskulma tällä hetkellä. Pidetään volumetasot suurin piirtein samassa. Apauttia rallaa kasissa. Näissä Zoomin vehkeissä pystyy hyvin synkkaamaan, kun niissä on samat äänentasosäädöt ja niin poispäin. Sitten äänenlaatu 24-bittinen, 96 kHz, limitteri päällä, ei sen kummempaa erikoisuutta. Puhutaan vähän nauhalle. Ja siinäpä olisi sitten ensimmäinen vaihtoehto, eli haulikkomikki ja Zoomin LP1 kenttätallennin, olisiko tämä hyvä vaihtoehto. Sitten seuraavana Zoom H6 handy recorderi, samat asetukset pauttia rallaa, 96 kHz ja 24 bittiä. Sitten sama etäisyys ja puhutaan. Ja sitten puhutaan tällaiseen kapseliin ja Zoom H6, olisiko tästä hyväksi tallennusvälineeksi. Sitten vaihdetaan kapselia. Sitten olisi tämmöinen palloversio. Asetukset on samat. Puhutaan samalta etäisyydeltä. Olisiko tämä tämmöinen optimi äänentallennuslaite. Sitten seuraavana otetaan NTG2, vanha haulikkomikki. Siellä on patteri sisässä, ei tarvita fantomia. Mä löydän mun piuhan jostakin tuolla. Tähän väliin tuli siis XLR-piuha yhteen kanavaan ja toinen mikkiin. Samat volumetasot siihenkin. Sitten katsotaan, että toimii. Kyllä. Ruvetaan tallentaa. Ja sitten puhutaan Roden NTG2 mikkiin. Onko tämä mistään kotoisin? Etäisyydet samat ja asetukset on samat. Olisiko tämä hyvä tallennusväline? Sitten jatketaan matkaa viimeiselle laitteelle, eli järkkäri. Otetaan järkkäri päälle. Ja otetaan tuosta nuo setit. Eli Rode on the go olisi laite. Noin. Laitetaan midi-asetus tähän Rodeen. Ja sitten laitetaan tuohon kaulalle.
Noin, höpötellään ihan normaalisti. Näyttää aika hirveelle, en itse ehkä käyttäisi tätä, mutta jos on pakko, niin tällä on mentävä. Eli tosta kun otetaan järkkäri käyttöön ja noin. Eli nyt järkkäri kuvaa mua, eli tässä on se miinuspuoli, että jos haluaa käyttää Rode on the Go'ta, niin tarvitaan järkkäri sitten, mihinkä se ääni tallentuu. Näin poispäin. Etäisyys on suurin piirtein samaa. Olisiko tästä ääni tallenteeksi? Sitten jatketaan matkaa, eli otetaan apuriksi tähän vielä ulkoinen lavaliermikki, eli tämmönen. Laitetaan se tuohon paidalle. Noin, optimi olisi aika lailla siinä, eli nyt saa tämän laittaa vyölle, taskuun, piiloon, minne ikinä tahtoo. Sitten kun tehdään näin. Eli nyt on sama homma, kuvataan Sony A7-2. Sitten mikki tallentaa tuossa kaulan korkeudella tai rintojen välissä, siinä on aika optimi, missä kannattaa pitää mikkiä. Tuo mikki nyt ottaa aika hyvin melko joka paikasta, tältä alueelta suurin piirtein. Mutta siinäpä olisi se vaihtoehto. Sitten ollaan loppusuoralla. Eli otetaan vielä Zoom F1 lavaliermikki. Ja noin, tällä hetkellä puhutaan Zoom LP1 kenttätallentimeen. Ulkoinen tallennus olisi tällä kertaa vuodossa. Olisiko tästä hyväksi äänen tallennusvälineeksi? Noin. Noin, siinäpä olisi setti käyty lävite. On järkkärin kanssa ja ilman ja eri kenttätallentimella ja niin poispäin. Totta kai joo, tämmöisiinhän menee rahaa. Se nyt on ihan selvä. Mitä ei tule ilmaisiksi. Ja joo, nääkin on halppisvehkeitä vielä. Että sitten kun voitetaan se lottopotti, niin sitten saadaan niitä kunnon vehkeitä. Päästään 32 bittiin siinä äänessä ja niin poispäin, mutta se aika ei ole vielä. Mutta siinä oli pieni äänitallennustesti. Mikä oli sun mielestä paras? Mikä on voittaja? Mä en tiedä, tiedätkö sinä? Mutta ei muuta kuin kohti uusia videoita ja uusia seikkailuja.